ison vihan aikaan, kun venäläisjoukot riehuivat Suomen alueella, niin Keuruun kirkkoherran Yrjö Hermannin pojat Gabriel, Juhana ja Kustaa ryhtyivät sissisotaan miehittäjän joukkoja vastaan. Vaikka henki lopulta meni, legenda jäi elämään. Tässä Teitouk Suomen jaksossa puhumme Hermannin veljesten tarinasta. Tervetuloa mukaan! Mikäli muuten olet historian ystävä, etkä ole vielä tämän kanavan tilaaja, niin kannattaa laittaa kanava tilaukseen. Paina myös notifikaatiokelloa niin, et missaa yhtään tulevaa jaksoa, vaan saat ilmoituksen aina, kun uusi jakso ilmestyy. Niin, ja paina myös peukkua videolle tykkäyksen merkiksi, mikäli pidät aiheesta tai tavastamme käsitellä sitä. Mutta nyt 1600-luvulle. 1600-luvun lopulla Suomen alueella elettiin kovia aikoja. Vuosisadan lopun kesien 1695 ja 1696 olemattomat sadot johtivat Suomen alueella jopa 120 000 ihmisen kuolemaan. Nämä suuret kuolonvuodet, eli nälänhätä, ajoittuvat vuosille 1696 ja 1697. Keuruulla, jonka toimeentulo perustui vuoden satoon ja kaskiviljelyyn, vaikutukset olivat kammottavat. 1200 keuruulaista menetti henkensä tautien ja nälänhädän seurauksena. 53 asutusta talosta jäljelle jäi vain 24. Saman vuosisadan, eli 1600-luvun kuluessa, Ruotsista oli tullut suurvalta, jonka alueet ulottuivat aina Pohjois-Saksaan saakka. Maat oli valloitettu sodankäynnin avulla, ja se oli tuonut Ruotsille paljon vihollisia. Kun nälkävuosien heikentäneen maan kuningas Kaarle 11 kuoli vuonna 1697, valtaistuimelle nousi hänen 15-vuotias poikansa Kaarle 12. Samalla viholliset näkivät hetkensä koittaneen. Venäjä, Puola, Saksa ja Tanska solmivat keskenään sopimuksen ja alkoivat hankkeeseen vallatakseen takaisin aiemmissa sodissa häviämänsä alueet, Ruotsin kustannuksella. Helmikuussa vuonna 1700 saksilaiset joukot hyökkäsivät Ruotsin Liivin maalle. Suuri pohjansota oli alkanut. Sovitun mukaan Tanska liittyi sotaan, jonka jälkeen Venäjää johtava Pietari Suuri seurasi perässä syyskuussa 1700. Suuren pohjansodan ensimmäisinä vuosina Ruotsi pärjäsi hyvin. Tämä johti myös siihen, että kokematon ja nuori Kaarle 12 nousi suureen maineeseen. Tanska kukistettiin ja Ruotsi oli voitokas myös Narvassa ja Puolassa. Sota oli laajentunut Eurooppaan, jossa suomalaiset sotilaat taistelivat maansa puolesta. Alati kasvavien sotakustannusten johdosta väenottoja ja verojen nostoja tarvittiin jatkuvasti. Tämä tarkoitti sitä, että kansalaisten oli elettävä niukasti. Kuninkaan sotaonni kuitenkin kääntyi sodan 9. vuotena, kun ruotsalaiset joukot lyötiin venäläisten toimesta Ukrainan Pultavassa. Tämän seurauksena Kaarle 12 pakeni vuosiksi Turkkiin, jossa hän yritti saada maan liittoutumaan Venäjää vastaan. Kuninkaan ja armeijan ollessa toisaalla Suomen alue jäi oman onnensa nojaan. Tämä johti Pietari Suuren hyökkäykseen Itämeren alueella sekä Suomen alueen raakaan miehitykseen. Ensin venäläiset valloittivat Käkisalmen ja Viipurin vuonna 1710. Helsinki miehitettiin toukokuussa 1713. Seuraavaksi meni koko Etelä-Suomen alue. Elokuussa oli Turun vuoro. Tuhansien henkien pakolaisvirta suuntasi emämaahan Ruotsiin. Kenraali Arnfeldtin johtamat Ruotsin armeijan joukot kohtasivat venäläiset Pälkäneellä Kostianvirran taistelussa lokakuun 6. päivänä 1713. Ovelan venäläishyökkäyksen seurauksena Arnfeldt oli pakotettu vetäytymään. Sekasorron vallassa olleista joukoista osa karkasi koteihinsa. Armeijat ottivat yhteen vielä isossa kyrössä Napuella 19. helmikuuta 1714.
Kyseessä oli verilöyly, jonka seurauksena Anfieldin joukot joutuivat vetäytymään jälleen. Iso viha oli käynnistynyt venäläismiehityksen alkaessa vuonna 1713. Miehitetyllä alueella venäläiset kohtelivat siviiliväestöä raakalaismaisesti. Ruokaa ja tarvikkeita ryöstettiin armeijan tarpeisiin, pakkoveroja nostettiin, taloja ja kyliä poltettiin. Siviilejä raiskattiin, kidutettiin ja murhattiin. Tuhansia suomalaisia, myös lapsia ja nuoria, vietiin Venäjälle orjiksi. Pahimpia vuosia olivat vuodet 1713 ja 1717 välillä. Pietari Suuri oli antanut käskyn hävittää Pohjanmaan rannikkoa 10 peninkulman eli 100 kilometrin leveydeltä. Kulku Ruotsiin ja sieltä takaisin Suomen alueelle estettiin. Käytännössä venäläiset tuhosivat Pohjanmaan. Miehittäjän tukikohdat sijaitsivat kaupungeissa, mutta kasakkapartiot kiertelivät koko maassa ryöstellen. Vaikka Keski-Suomi sijaitsikin syrjemmällä, niin kasakkapartiot ulottivat ryöstö- ja hävitysretkensä myös Keuruun seudulle. Isosta vihasta kerromme lisää isoon vihaan ja Kostianviran taisteluun keskittyvissä jaksoissamme. Mikäli siis aihe kiinnostaa, ne kannattaa tsekata tämän jakson jälkeen. Vihollisen raaka käytös luonnollisesti provosoi vastareaktioon. Sissitoimintaa alettiin harjoittamaan etenkin entisten Ruotsin armeijan sotilaiden ja jopa siviilien toimesta. Vihollisten joukkoja ja kuormastoja vastaan iskettiin, ja niitä pyrittiin tuhoamaan mahdollisuuksien mukaan. Saaliiksi otettiin hevosia, ruokaa ja aseita. Haittapuolena oli, että kun isku oli tehty ja sissit vetäytyneet metsien suojiin, venäläiset kostivat iskut siviileille. Kun kirkkoherra Yrjö Hermann meni naimisiin vuonna 1680 Katariina Reutterin kanssa, tuli hänelle uuden vaimon mukana edellistä avioliitosta 4 lasta. Yrjölle ja Katariinalle syntyi pojat Gabriel, Juhana ja Kustaa sekä tyttäret Maria, Regina ja Katariina. Vuonna 1698 Yrjö Hermann määrättiin Keuruun kirkkoherraksi. Hermannin suuri perhe muutti siis Keuruulle Kangasmannilan pappilaan heti suurten kuolonvuosien jälkeen. Hermannin poikien syntymävuosista ei ole täyttä varmuutta. Keuruulainen kansanedustaja ja kotiseutuhistorioitsija E.A. Aaltio on päätellyt Gabrielin syntyneen vuonna 1684, Juhanan 1688 ja Kustaan vuonna 1690. Muistitietojen mukaan veljekset olivat pitkiä ja vahvoja. Tarinat kertovat, että veljessarjan pisin oli kasvanut jopa 210 senttimetrin pituiseksi. Tarinat kertovat myös heidän kyenneen taivuttamaan hevosenkengät suoriksi ja vetämään pikkusormillaan maihin kaksihankaisen veneen. Melkoisia veljeksiä. Hermannin pojat saivat hyvän koulutuksen ja pääsivätkin opiskelemaan Turkuun, katedraalikouluun ja Turun akatemiaan. He opiskelivat muun muassa kieliä, kuten latinaa ja kreikkaa, sekä muita aineita, kuten uskontoa ja historiaa. Tiedot ovat peräisin satakuntalaisesta osakuntamatrikkelista, jossa kerrotaan Gabrielin tulleen osakuntaan 1706, Johanneksen 1709 ja Kustaan vuonna 1711. Ei siis kovin montaa vuotta ennen isoa vihaa. Kuten niin moni muukin, niin myös kirkkoherra Hermann perheineen joutui pakenemaan Kairaan isovihan venäläispartioiden ryöstäessä ja hävittäessä maaseutua. Kairassa perhe asettui asumaan luolaan. Viimeistään kesän lopulla 1713 Hermannin pojat palasivat kotiseuduilleen. Lokakuussa Arnfeldtin johtamien joukkojen hävittyä Kostianvirran taistelu alkoivat myös Keuruun seudut käydä entistä vaarallisimmiksi. Nuoret miehet painuivat Keuruun Kairaan
sillä he eivät halunneet ottaa riskiä venäläisten vangiksi joutumisesta. Kohtalona olisi kenties ollut orjuus tai kuolema. Muistitietojen mukaan joulukuussa 1713 kapteeni Salomon Enbergin johtamat sissijoukot hyökkäsivät venäläisten miehittämään pappilaan. Kertoman mukaan Enbergin joukot löivät 115 rakunan vahvuisen vihollisen apunaan Keuruun seudun rahvaat. Enbergin suunnattua sissitoiminnan muualle Suomeen Herpmanin pojat jäivät seudulle. Ketveleen kannas ja kesä 1714 synnyttivät legendan poikien urhoollisuudesta. Sissitoimintaan ryhtyneet Herpmanin veljekset olivat jääneet keuruulaisten miesten kanssa passiin odottamaan Pohjanmaalta palaavia venäläisjoukkoja. Kerrotaan, että he kaivoivat yhden yön aikana kanavan Ketveleen kannaksen läpi ja katkaisivat näin kulkuyhteyden venäläiseltä Keuruun kirkolle ja kylälle. Samassa tuli luotua nykyinen kirkkosaari. Joka tapauksessa sissiosasto odotteli venäläisiä ratsupolun varrella kaivannon kirkonpuoleiselle osalle tehdyllä vallilla. Kun venäläiset sitten saapuivat, alkoi kiivas taistelu. Tarina kertoo ammusten loppuneen ja vahvojen Herpmanin veljesten heitelleen juurakoita, kiviä ja jopa rekiä miehittäjän päälle. Venäläisiä kaatui paljon, mutta lopulta he pääsivät niskan päälle. Sissit ja apuna ollut rahvas joutuivat pakenemaan metsiin. Sissisota jatkui Keuruulla Herpmanin veljesten taistelen venäläisiä vastaan useilla eri paikoilla. Vuonna 1715 Herpmanit iskivät venäläisen kuormaston kimppuun Länkipohjan ja Längenmäen Vilkkilän kylien välillä. Saaliiksi he saivat aseita ja 3 kuormaa kuparisia plootuja. Jos mietit, mitä plootut ovat, niin ne olivat metallirahaa, jota käytettiin Ruotsissa vuosien 1644 ja 1770 välillä hopearahan asemasta. Vaikuttaa siltä, että sissitoiminta oli alkanut todenteolla häiritä venäläisiä, josta merkkinä on veljeksistä luvattu löytöpalkkio. On myös arvioitu, että sissitoiminta veti entistä enemmän venäläisjoukkoja syrjäiselle Keuruun seudulle. Vuoden 1715 lähentyessä loppuaan iso viha kuohui valtoimenaan suomalaisten yli. Kertoman mukaan Herpmanin veljekset viettivät joulua korkealla mäellä sijaitsevassa Ampialan talossa. Talossa joulua viettivät talon oman väen lisäksi myös kirkkoherra Herpman tyttärineen ja vävyineen. Läheiselle jylkynkivelle oli asetettu sissien vartiopaikka. Joulukuun 29. päivän aamuna venäläiset iskivät sissejä vastaan. He pääsivät yllättämään joukon niin, ettei jylkynkiven vartiomies ehtinyt tehdä edes hälytystä. Alkoi taistelu elämästä ja kuolemasta. Lopulta hyökkääjä pääsi tunkeutumaan taloon. Juhana taisteli kuolettavasti haavoittuneena venäläisiä vastaan. Tilanteen ollessa toivoton, Gabriel yritti paeta katon kautta, mutta legendan mukaan kaatui kuuliaistapanin luotiin. Sanotaan, että tämä venäläisten kätyri oli ladannut aseensa hopeisella ammuksella. Taistelun päätyttyä venäläiset polttivat Ampialan talon. Kustaa, hänen isänsä kirkkoherra, hänen siskonsa sekä heidän miehensä jäivät kaikki venäläisten vangiksi. Tarina kertoo myös siitä, kuinka venäläiset häpäisivät sissien ruumiita vetämällä niitä hevostensa perässä. Kustaa päätyi vangittuna Hämeenlinnaan, jossa lopulta menetti henkensä. Kirkkoherra Herpman tyttärineen vietiin Venäjälle. Tiedetään, että kirkkoherra Yrjö Herpman toimi vielä saarnaajana Inkerinmaalla ja palasi takaisin Keuruulle vuonna 1722. 7 vuotta myöhemmin, vuonna 1729, hän kuoli. Ampialan taloon johtavista tapahtumista on olemassa erilaisia versioita, joista nyt kuulimme yhden. Tässä versiossa esiintyi venäläisten kätyrinä tunnettu kuuliaistapani. Sanotaan, että venäläiset olivat saaneet tiedon veljesten olinpaikasta nimenomaan tältä, noita ukoksikin väitetyltä tapanilta.
Joissain versioissa hänen sanotaan taistelen Hermannien sissijoukoissa, ja joissain taas hänet on kerrottu olevan oman kylän poikia, jolta tiedot saatiin kiduttamalla. Nämä tarinat perustuvat pääasiassa filosofian tohtori Joa Reinholmin sekä kielen ja kansanruudoiden tutkija E.N. Setälän 1800-luvulla kerättyihin kertomuksiin. Keuruun kirkkoherra Abraham Indreniuksella oli käytössään kuitenkin tuoreempia lähteitä, kun hän kirjoitti kuvauksensa tapahtumista vuonna 1753, siis vain 38 vuotta Ampialan talon taistelun jälkeen. Tässä versiossa kuuliaistapania ei ole, vaan venäläiset saivat tiedot Herpmanien sijainnista yllättävältä taholta. Syksyllä 1715 venäläiset yllättivät yöllä eräässä kylässä yhden kirkkoherra Herpmanin vainajan pojista, joka oli ylioppilas, ja veivät hänet vangittuna toiseen kylään, missä kirkkoherra isä ja kaksi muuta hänen ylioppilaspoikaansa nukkuivat. Venäläiset saarsivat heidätkin, jolloin viimeksi mainitut pojat taistelivat urhoollisesti vastaan ja pistivät ja ampuivat kuoliaaksi useita venäläisiä. Lopulta he itsekin saivat luodeista surmansa, ja venäläiset kuljettivat isän ja vangitun pojan ensin Hämeenlinnaan ja sitten Venäjälle. Saattaa olla, että perimätietona eteenpäin kerrottu tarina veljesten kohtalosta on tarkoituksellisesti häivyttänyt Indreuksen muistiin merkitsemässä versiossa vihjatun petoksen perheen sisältä. Tilalle on siis ehkä keksitty tämä kuuliaistapani, jonka asemaa on pahennettu mainitsemalla hänen olleen jopa noita. Näin kaikkien näiden veljesten loppu kuulostaa hieman sankarillisemmalta. Vaikuttaa kuitenkin siltä, että raakoina ison vihan vuosina 1714 ja 1715 veljesten onnistui pitämään Keuruun seutu vapaana isommista hävityksistä. Herpmanin poikien kesällä 1714 Ketveleen kannaksen poikki kaivaman 5 kyynärää syvän vallihaudan yhteyteen rakentama varuskaivanto oli vielä näkyvissä 1800-luvun puolella. Itse Herpmanin veljeksille pystytettiin muistomerkit Keuruun Ampialaan vuonna 1929 sekä Ketveleen kannakselle vuotta aikaisemmin 1928, joita kannattaa käydä ihailemassa, jos Keuruun seudulle eksyy. Muisto Herpmanin veljesten sissisodasta elää vahvana tänäkin päivänä. Oliko tarina Herpmanin veljeksistä sinulle tuttu? Mitä olet mieltä kuuliaistapanin osallisuudesta? Mihin versioon uskot? Jätä ajatuksesi ja mahdolliset lisätietosi videon alla olevaan kommenttikenttään, jossa ne aina herättävät mielenkiintoista keskustelua. Tämä on ollut Teitalk Suomi. Kiitoksia sinulle, että olit mukana tähän jakson loppuun saakka. Ja kuten tapanaan sanoa, jos et ole vielä tilaaja, niin harkitse nyt ainakin tilausnapin painamista. Paina myös peukkua videolle tykkäyksen merkiksi. Äläkä unohda laittaa niitä notifikaatioita päälle, jotta saat ilmoituksen uuden jakson ilmestymisestä. Joka tapauksessa, kiitos kaikesta ja nähdään ensi jakson parissa.